Hyvät naiset ja herrat! Tervetuloa Digimon World Next Orderin pariin. Minun nimeni on Rimpula. Tänään... aletaan bilettää ilmeisesti, okei. Okay. Joo. Elikkäs tänään jatkamme juttuja, tai itse asiassa tämähän on tuplajakso tänään. Niin. Mut joo, kyllä. Myin vähän roskaa äsken tolle Greymonille ja... Ei Greymonille, kun Tentomonille ja... Ja. Otetaas nyt näitä tavaroita, mitä meille ei mahtunut äsken vissiin, vai eikö tää enää anna, en mä tiedä, ihan sama. Lalalalalala. Käydään sitten vähän treenaamassa lisää wisdomia ja staminaa tuolle Limpulle. Ehkä me saadaan se jonain kaunina päivänä muutettua joksikin digimoniksi, sitä en tiiä. Limppu on vähän tämmönen kaveri, että se vähän muuttuu jäljessä, mutta kyllä se sitten lopulta aina muuttuu sitten jossain välissä. Käydään nyt vielä puhumassa Rapuleomonille, tietääkö se elämästä yhtään mitään. Hyvä päivä, jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Jokainen meistä on oman kohtalonsa orja. Okei, nyt alkaa näyttää hyvältä. On jo hoona toi Mega Gargomo. Ei oo ihan fiksattu, mutta hoo se kuitenkin on. Parempi se kuin ei mitään. Eikö se niin sanonta mene? Vaikka moniinkin meillä on jopa M-kirja täällä. Nämä muut on vähän ällää, mutta joo. Joo. Kyllä. Hyvä juttu. Katsotaas sitten. Oikeastaan kun se on nyt hoona, niin ehkä meidän pitäisi se meidän... Tämä, mitä mä olin sanomassa. Niin, tämä. Nämä voitot me voitais kyllä kerätä nyt toi 45, niin sittenhän me ehkä saataisiin sitä jotupaa muutettua, koska se nyt on kerran kuitenkin jo hoona. Mutta treenataan nyt vielä jonkin aikaa. Minkäs ikäisiä meidän digimonit on? 13 ja 14. No, ei paha. Syöttekö liikaa? Ettekö? En minäkään. Hyvä. Noniin, katsotaanpas. Mitä sit kehitit tässä? Ai niin, mähän laitoin tolle noin Tsimpukallekin, syötin jotain. Joo, strikkeja tai MP:tä, joo, niin se on. Joo! Haluun nostaa itse asiassa tuon staminan 1500. Eikö nosteta wisdomia, joo. Wisdomikin on aika tärkeä osa kuitenkin Limpun elämää, sitten kun me vaan joskus saatais nää roolit oikeesti laitettua oikein. Tarvitsee wisdomia paljon siihen, että se saa sitten niin sanotusti taunta. Tai että se saa vihastettua joskus niitä digimoneja, sitten kun se joskus vaan oppisi sen uudestaan sellaisen tekniikan, jolla se voi suututtaa niitä. Niin mitä korkeampi wisdomi on, niin sitä suurempi todennäköisyys sen on sitten suututtaakin ne. Kyllä. Na. Jos mä olisin tämän jotenkin fail, niin se olisi ollut aika paha. Siinä oli vain yksi tuommoinen, missä ei ollut mitään bonusmerkkiä. Arikitteka bakalungeramanga. Na. Yo, Manchikako. Yo, Manchikako. Hai, atsumatte. Na. Paka. Syötetään näitä Steel Meatteja ja Limpulle, niin sillä hän nousee stamina siihen. Gohan time da. Gohan mangengangangang. Excellence jo. Sehän menikin jo täytteen. Sitten. Ten sit. Nyee. Joo, ihan sama. En nyt hirveesti treenaa, kun kerran on jo hoona toi, niin käydään sitten hakkaamassa vähän lisää Digimoneja ja ehkä me saatais sen 45 kasaan, niin... Ai, kore. Niin ei nyt hirveesti sitten tuota treenausruokiakaan syötetä. Kyllähän noissa vissiin vielä hetkää aikaa toi voimassa toi juttu, vaan olisiko mun pitänyt kenties syöttää sellaista. En minä. Ihan sama, syötetään nyt vaan näitä. Joo, nyt yleensä näin, että joo, kyllä, joo. Onko teillä vielä ruokamuodossa voimassa? Ei ookaan. No, ois mun pitänyt näköjään. Voi hyvänen aika. No, ihan sama. Joo. Niin. No, sitten meillä ei ole tuohon syytä laittaa, sijoittaakaan, niin... Jos laitetaan lisää speedia Tsimpukalle. Joo. No, wisdomi on 1200. Joo. Mennään nyt vaikka taistelee taas lisää.
Jahas! Vaikka saataisko me nyt jotain faktoja pöytään? Kerrotko sinä Megakarkomonista asioita? Astioita? Magna Carorum. No paljonko Magna Carorum vaatii voittoja? Varmaan vielä enemmän, koska se on kuitenkin noin... Eiks noin mene niinku, että ylhäältä alaspäin, niin on... Se on niin ylhäällä olevat muodot on helpoin saada ja... Sitten alhaalla on vaikeimmat. Joo, se vaatii jo 55 voittoa. Kyllä, kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä! Selvä homma! Se on selvä homma, mihin mä oon menossa, en minä tiedä itekään. Me nyt vaan mennään. Mennään taistelemaan! Mä annan turpaan. Kaikille annetaan turpaan. Okei, mihinkäs suuntaan nyt lähettäis taistelemoon? Makaa siko sika. Vai sika siko make. Sitä tiedän en. Hei, käydään siellä ihme jossain, mä tiedän. Hakataan jokainen digimi, joka tulee vastaan ja mennään kohti sitä sotatanteretta. Ja mennään puhumaan Leomonille, jos sille pitää vielä kuitenkin joka tapauksessa varmaan puhua vielä ennen kuin me voidaan mennä. Haastamaan jotain. Oho, meidän digimonit on nyt jo väsynyt. No, joo. Tää varmaan heti saman tien pistää teltta jo pystyyn. Meidän digimonit on ihan väsyneitä. Voi jumalauta. Pistetään kohta teltta pystyyn, jos nämä väsähtää ihan liian kovasti. Siinäpä me sitten regenataan MP:tä ja... No HP:tä me ei täällä menetetä, mutta MP:tä kovasti menetämme kylissä matkalle, kun me hakataan kaikki. Taistellaan! Pitäisikö mun pitää viipiä vai eikö en... Voinko mä täällä niinkun... Joo, täällä. Laitetaan täältä tota noin, että... Fight while spend your MP wisely. Viisaasti. Ja sitten tää... Joo, kyllä, kyllä. Niin se pitää akseptoida vielä. Noin. Hyvä. Tosiaan limpullahan koko ajan MP ihan lopussa, niin jos se vähän viisaammin käyttäis sitä. Ehkä olisi pitänyt suoraan laittaa, että se säästää sitä, mutta ihan sopii. Hitto! Yeah! Jaha, nytkö väsähtää? Pysydäänkö tänne teltta pystyy? Mennään tonne aavikolle. Aavikolle telttailemaan. Oi! Ahoi! Oi! Teltta pystyy. Ois pitänyt ehkä ottaa vielä, että nyt tulee nälkä ja sit oltais voinut kokata ja sitten taas levätä, mutta no jaa. Joo. No, levätään nyt se tunti. Eiks me voitais ensin levätä, sit kokata, ilman että teltta menee mäsäksi. Ja sit se vasta menis mäsäksi. Padam pam pam padam. Padam pam pam padam. Padarararararara. Tuosta vähän tuommoista. Terve Kotsumo, nyt sinä saat selkäsaun. En täällä näe mitään, apua. Apua, minä en näe mitään, kun täällä on hiekkamyrsky. Minun laastarini. Te näette paljon asioita, mutta mä en näe ikinä yhtään mitään. Varsinkaan kun nämä sakeli... nämä sakeli Tsimpukan siivet ovat aina tiellä. Minä olen supervoimakas suuri. Loikäärme kuningas, ei kun keisari en minä, keisari minä. Oho, mamma mia. Piu! Otetaan vähän ruohoa mukaan, sillä selviämme pitkälle elämässä. Koska pois vaan. Koska pois, me selviämme pitkälle sen avulla. Minä olen Shamamo. Shamamo sama. Johan jysähti. Turpaa vaan.
Mä yritin antaa kaikille digimonille turpaa vaan, mut taisin olla myös. Järinä. Menikö toi säde ohi tosta? Menikö se yli? Aika vaikea, että muuten tämmöinen epätasainen maasto, niin taistella, jos toi sädekin voi mennä sen vuoksi ylitse. Voi jumalauta. Otetaanko banaaneita mukaan? Banaaneita ja nauloja. Koko rahalla. Step, step. Wup, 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 wup. Oh yeah! Moi pojat! Moi pojat, kun materiaali. Materiaali mukaan, vaan. Paljon materiaalia. Digi-ironia me emme tarvitse. Yes! Tai no kyllähän me varmaan joskus tarvitaankin, mutta niinku joo. Tapellaanko? Geremon. Oi Geremon. Geremon on sama. Taistellaan, taistellaan. Hei hei, siitähän muuttui. Dot-muoto. Se on hyvä homma. Se voidaan muuttaa Dot-muotoon Digimoneja. Oletko sinä ikinä muuttanut Digimoneja Dot-muotoon? Se on hyvä homma. Joskus se vaan on pakko. Jokaisella meistä on omat Dot-muotonsa. Miltä sinun Dot-muotosi näyttää? Näytätkö sinä ihan Super Mariolta? Kerro kokemuksia. Turpaa vaan! Toi kyllä ammuskelee ihan, eikö joo, ei mitään sittenkään. Niinku tosiaan kun lippuhan, joo. Niin, kun lippuhan kääntää tuo säteen, niin se haittaa, jos se ampuu vihollisen vasemmalle puolelle, eikö oikealle, en minä tiedä, en osaa sanoa, mutta niinkun kuitenkin, niin se sille ampuu väärän kohtaan, mutta sitten, kun se kääntää sen säteen, niin sittenhän se ei mitään haittaa. Sinne meni. Sähti oikein kunnolla. Kertokaa faktoja minulle. Ime. Imekäännys saa kyllä. Mega Karkomon MP-tietoja. Mega, en mä halua itestäni kattaa. En mä halua ite tietää, miksi, miten minä voin muuttua ja miksi. No voi hyvänen aika! Olet yllättävän huonosti kertonut Mega Karkomon juttuja, faktoja meille. Sä ilmeisesti olisit halunnut muuttua Magna Karurumoniksi, mutta se on liian kaukana nyt meidän tavoitteistamme varmastikin. Kinkin. Miksei noimissa on sillä, että ei vaadita mitään, niin eikö ne voisi olla suoraan automaattisesti aina keltaisia? Että joo, ei vaadita mitään, joten sä oot jo saanut sen vaatimuksen, ettei vaadita mitään, joten ei se. Joo, okay. Mut sellaista elämä tietteepi. Ai mitä se teet, tähän minä tiin. Ää multa kysy. Sota alkaa nyt! Alkaa valmiita sota! Otetaanko vähän materiaalia mukaan? Mä tykkään sootia. Se on hauskaa. Tappaa paljon digimonoja. Aion tapottaa paljon kaikkia. Kukaan ei tästä selviä. Ei. Ole hiljaa! Oh! Okei. Tsimpukalla on näköjään paljon sanavaltaa. Joo, minä sain koko musiikin. Se on sakeli orkesteri, ei pyhitty, kun minä sanoin, että olen hiljaa. Minä olen ilmeisesti pelottavampi kuin luun. Kumpa tuo olisikin yhtä iso kuin Cyber Sleuthin Examon? Sehän on aika melkoinen mahtipontikas. Digimon kävelyn jättiläinen astuu tänne. Koko paikka menee mäsäksi, kun se astuu. Tulisi siinä semmonen kerralla niinku 10 voittoa, kun se astuu 10 Digimonin päälle. Tulee semmonen 10 taistelua eri kohtaan ja ne kaikki kuolee. Okei, se vähän tuli selväksi. No niin, mitäs me syötettäis tänään teille? Kyllä limppu vaatii nyt vähän iloisuutta. Tapeta. Tapeta. Ota omena. Nam. Jee! Tosi hyvä juttu. Ihan mahtavaa heijätä. Isi on oikeesti sairaan hyvä juttu. Kohan taimita. Kohan mä jäsen mennään. Nam. Tämä nyt ei ollut niin hyvä, mutta joo. Jäkää. Kohan taimita. Kohan kan mennään. Oi. Yes, nyt on Royal Knight iloinen. Sinä et ole Royal Knight, sinä olet Examo, mutta et sinä ole Royal Knight Examo. No Examo on aina Royal Knight, ja samaan aikaan minä olen se sakeli mitään jo. Neljä, eikö monta kuin niitä lohikäärme, jotain kuninkaita tai semmoisia, en muista enää.
Sitä niin kauan kun minä oon kattellut näitä asioita, joskus opiskellut näitä Digimon juttuja, mutta... Joo, näin lohikärme juttuja ne oli, joo, minä oon niitäkin. Minä oon aika hyvä jäpä, että meikä niinku Royal Knightist, meikä suuri lohikärme. Kaikenlaista minä. Hyvä, että minä vielä Demon Lordi ja Olympusjumala ja kaikki vahollinen sama aika. Minä devaakin vielä, joo, se minä oon ainakin. Mitä sinä oikein selität? Minä oon maailman mahtavin. Vaikutusvaltaisin Digimon näillä, joo. Tosi voimakas Digimon. Kukaan ei mulle oikein hirveesti urpuna vastata. Hei, sanaks me mennä tästä? Joo, menkää vai? Oi ei! Raketti tyhmä. Voi pojat, voi pojat, se on tuo jätkä taas. Annetaan turpaa sille. Katsotaan kuinka me pärjäämme nyt näillä nykyisillä digimoneillamme. Se selviää tässä jaksossa. Antaa palaa! Niinhän ne sanoo siinä Baby Ladies. Antaa palaa! Kenis näin? Tiikeri saa. Turpaa vaan. Na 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 na. Oh yeah! Supervoimakas hyökkäys! Sillä välin simpukka ottaa turpaa näköin. No voisitko sä jo tehdä sen lopetusliikkeen? Sun kohde ehtii kuollut. Okei, se olis kyllä kuollu jo. Golden Triangle! No, tehtiin vähän tommonen. Mun ei oo nyt tosiaan tarkoitus mennä mitään bosseja vastaan sen erikoisemmin, mutta... Niin mä sen vuoksi tässä no, joo, en mä tiedä mitä mä selitän. Ihan sama. Joo. Voi ei, pakoon! Joo, tosi ihmeellistä, hieno homma. Joo. Onks meillä vieläkään voittaja tarpeeksi? Katsotaanpas. Ei oo vieläkään. Jos meillä olisi, niin se olisi varmaan ehkä jo saattanut muuttua. Ehkä. Ellei meillä samaan aikaan me joku muu tällainen tavoite mene päin pyllyä. Joku jotain. Ehkä meillä olisi ollut iloisuus, olisi ollut tärkeää ja kuria kaikki, en minä tiedä. Hei hei! Sä hyvä! Mä kuuluisa. Veli yrittää uudestaan! Se löytää mun veli, ymmärtääkö? Okei. Se löytää mun veli. Mun veli jossain. Me värikkäitä, tosi värikkäitä. Me harjoituspiilosta olla, eiköhän. Kun se löytää, sanot Gotsa, ja sä tiedät. Gotsa! Ha, Gotsa! Mä haluun pelata EP Escape 3. Pois siitä saa kyllä. Haluun pelata EP Escape 3. Siinä se poika aina sanoi, että katsaa! Ja miksei se tyttökin, mä tiedän, mä en pelannut sillä tytöllä oikeastaan ikinä, mutta sillä pojalla on vasta. Se sanoi aina, ha! Katsaa! Okei, joo, kiitos varmasti tosi kovasti. Tiikeri soo. Jatta soo, tiikeri soo. Jatta soo, tiikeri soo. Jos. Inkrasen Max HP Recover Hall. Kainikäin näistä. Kaikenlaista tuolla poikalla kuvaa tuumaan. Kaikenlaista sitä. Joo, melko meitä. Vielä yksi isku. Sinne meni. Huppista keikka. Huppista keikka. Syrppi se leikkaa. Moi pojat, kun minulla... Mitä ihmettä? Turpaako sä haluat? Jos sä turpaa haluat, niin turpaa sä saa. Noho! Mitä? Selvä. Taisi olla melko heikko tuota. Pyhää voimaa vastaan. Pyhää voimaa vastaan, heikko. Käydään sitten katsomassa, voidaanko me sanoa Leomonille, että haistua patta. Na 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 na. Oletko sinä oppinut mitään Shining Raymonista? Sinä kerroit, että sinä kuulit asioita Ogremonilta.
Mitä? Sainik Raymondko on generaattori prisonihuoneessa, jossa energia sorssi juttuja. Hahaha. Se on massiivista solarienergiaa, jota Sainik Raymondi voimaa kehossa on. Jokaisella meistä on omat solarvoimansa. Mutta mitä ihmettä? Mitä nuo vegetruupit oikein suunnittelevat? Minulla on paha aavistus tästä kaikesta, usko pois poika. Se on liian myöhäistä jotain, en mä tiiä. Sinun täytyy mennä generaattorihuoneeseen ja pelastaa Sainik Raymond. Mä oon yrittänyt sitä jo miljoona kertaa! Turvallisuus on melekosta. Älä ole viivystillä liian kauan. Mutta ole valmiina kovaan taisteluun. Sillä on pelkkä Woodman, mitä sä oikein hössätät? Ole valmiina kovaan taisteluun, poika. Jokaisella meistä on oma kuoleman hetkensä. Pidä huoli, ettei seuraava hetki ole sinun kuoleman hetkesi, poika. Usko pois, uskon, että sinä pärjää siellä, poika. Sinä kuolet, mutta ei se haittaa. Minä luotan sinuun. Selvä, tämä. Kiitos. Kiitos tästä kaikesta. Nyt me sitten... Oliko meillä voittoja? Mistä minä näen meidän voitot? Mun täytyy tietää! Mikä tämä on? No niin, sähän minäkin. Mä olen tätä peliä kaatunut, mutta ei onneksi kaatunut. Meni ihan mustaksi. Mustaa miestä. Ei oo vieläkään 45 voittoa. Ei me saada ikinä 45 voittoa. Mitä me saadaan 45 voittoa? Se selviää seuraavassa jaksossa jo. Moi pojat! Moi pojat! Näkyykö täällä voittoja? Eikö täällä voittoja? Painoa ja aktiivista ja personalitia ja joo, semmosta. On melekosta meininkiä. Selvä. Kyllä, kyllä. Menkää! Volti X Machina! Mirei sanoo tuolla alhaalla, mutta luuletko, että mä suotottelen? Menkää sinne! Teidän täytyy mennä sinne! Meidän pitäis päästä vessaan. Vessaan pitää mennä. Vessaan! Vessaa! Minä olen Antti Lemonsava! Minä olen Antti Lemonsava! No, minä olen Antti Lemonsava, mitä sinulle kuuluu? Hei, mennäänkö vessaan? Vai vetäis tämän potta naama? Vetäis tämän potta? Mä niitäkin itse asiassa myin tuossa kulissien takana, koska niitä oli meillä yli 30, niin mä ajattelin, että mä vähän myyn niitä pois, koska niitä kyllä meillä riittää. Saadaan siitä hyvät rahat. Ja niin, tosiaan mä en ole nyt ostanut tosiaan mitään parannustavaroita enkä mitään, niin sen vuoksi ei myöskään meidän varmaan kannata ihan tässä vaiheessa mennä mitään ihmeellistä boss battleja. Vilkastas vähän, onks meillä täällä mitään erikoista? Joo, meillä ei oikeastaan yhtään mitään kivaa täällä, niin... Ei oikein kannata. Vaikka se onkin vaan Woodmo jokaisella vankilassa, mutta... Mennään sitten jollain sopivammalla hetkellä hakkaa se Woodmon, niin sieltä jos se pitää hakata, kun se pitää hakata. Ja sitten se vaan pitää sanoa, että mene pois siitä. Järinä. Anteeksi. Jättäso. Me ollaan tällä hetkellä aika vahvoilla varmaan niinku pimeyden digimoneja vastaan, mutta... Se on niinku tämänhetkinen juttu. Oltais tosi vahvoilla. Nyt se tapahtuu! Joku kuolee vanhuteen! Jööö! Rapid Ball! Super Mega Chosika! Jees! Mega Gorgomon! Mahahaha! Meillä on Mega Gorgomon! Oi että kun minä väsähin tuosta, oli niin mielenkiintoisen näköinen muodonmuutos. Godzillaa! Joo. Te kyllä aloittaa pian nukkumaan. Se on totta. Se on totta kuin vettä. Katsotaanpas attack skillit. Yes! Täällä on Warcry. Se laitetaan. Hyvä homma. Hyvä homma. Parempi mieli. Eikö se niin se mene se juttu, että joo. Kyllä se näin tahtopi olla. Jokaisella meistä on oma... Olla. Joo, okei. Onkohan se sitten se, että mikä on ylimpänä? Tää mitä ei voi edes unekuipata tätä yli, niin käyttääkö se suurimmalla todennäköisyydellä sitten sitä tekniikkaa aina? Jos se olisi niin, niin sittenhän meidän kannattaisi laittaa tuo Warcry tuonne ylimmäksi. Laitetaan Warcry ylimmäksi ja sitten laitetaan tänne tuo. En mä tiedä onko se näin, mutta näin mä nyt tein. Kyllä, kyllä, kyllä! Joo. Loistavuutta. Täydellistä. Sanoi seksi Seppo. Joo, kyllä, kyllä. Kyllä se niinpä on, että joo. Joo.
Joo, selvä. Loistava, niin edelleenkin sua väsyttää. Patsi, kun te alatte kuitenkin pian nukkua, eikö jää? Eikö jää? Te alatte nukkua. Mut tosiaan, nyt meillä on tosiaan 2 megatasoista Digimonia. Nyt tää on niinku tää tosi hyvä juttu, että nythän me voidaan sitten mennä vähän autopilotilla kotiin ja päin. Mennään vähän kotiin ja päin. Kotiin ja päin. Se on vaan nyt harmi, että me ei tosiaan saada sitä sairaalaa oikein hetkeen päivitettyä, koska siihen tarvii niin erikoisia noita materiaaleja, mitä meillä ei todellakaan ole. Ei oo matskuja, ei. Terve, terve, mitä jopa tietää? Eikä vaan ollut ja kopponen niin mitään. Blue Digi soitti ja Digi holi materia. Mä vilkasen nyt vielä uudestaan. Elikäs. Katsotaanpa se sekana toi vesi. Digi holi materia. Digiholivateria saa... Tää. Ei me olla vissi ikinä löydetty. Digiholivateria. Digiholi... Ei täällä on missä sitä. Eli me ollaan ikinä löydetty sitä. Aha. Sehän on hyvä juttu. Hyvä lähtökohta. Sitten sinistä digisoidia. Ei ootas, mitä on digi... Eikö niin se oli tätä? Hyvä juttu, me ei olla sitäkään ikinä löydetty, okei. Sekin on pois laskuista sitten. Sitten, mitähän mä oon tähän viimeisen kirjoittanut edes? En mä tiedä, mitä toi on toi viimeinen, mitä mä oon kirjoittanut tähän. Eiköhä? What? No. Niin, digitimantteja. Meillä on 1 digitimantti. Voi jumalauta! Joo, niin se oli tuo. Joo, eli ei me kyllä hetkeen saada niitä hyviä tavaroita, mistä minulle on kerrottu, että niitä pitäisi saada. Niin niitä me ei kyllä nyt saada ihan hetkeen. Se on sitten joskus tulevaisuuden juttu. Voi saakeli! Voi jumalauta! Sitäpä se elämä teettää. Sitä se elämä on meille opettanut. Ettekö te alakkaa vielä nukkumaan? What? Meidän pitää alkaa nukkua. Voi saakeli! Voi ihan pylly. No sit meidän pitää korjataan teltta ja. Joo, mitä jätkä tietää, kaulu jätkälle liian kuopäin tie mitään. Joo, mene pois siitä, saakeli minun kaupastani. Hyvää päivää, minä olen Tentomon. Minä olen. Minä olen super Tentomon. Tentomon! Oi oi. Filipom, pelipum. Pala pimpeli pom pom. Nämä myydään pois, noilla ei tee yhtään mitään käytännössä. Siihen nähden, miten kauan kestää tällä pojalla heittää noita tavaroita, niin ei kyllä tehdä yhtään mitään tommosilla todella surkeilla regenaustavaroilla. Edes tällä me ei tehdä yhtään mitään. Jumalauta. Voi jumaliste. Pleasure doing business with you. Pleasure doing. No katsotaas mitä se koplimonsteri, joka on tuossa pihalla, niin myy. Myyskö se mitään kivaa tällä hetkellä? Kun sehän vaihtelee mitä se myy. Terve koplittaja. Minä myyn kaikenlaista hauskaa. No mitä tämä? Ei tämä hauskaa. Tämä on kaikenlaista surkeeta tavaraa. Sakeli. Ei mua väsyttää yhä. Älä valita. Kyllä me kohta mennään jonnekin. Hyvää päivää, ei minun nimeni on Tentomo, minun nimeni. Ei ole sinun nimi Tentomo, ei. Luulit ehkä näin, mutta ei ole näin. Elikkäs edelleenkin parasta tavaraa, mitä meillä saadaan, niin on nämä 5 000 jutut. Ilmeisesti. Olen pahoillani, mutta minulla nyt ei mene kovin hyvin. Okei. Okay. Joo, no ostetaan näitä nyt joo. Näitä 15. Sinne meni meidän rahat, hyvästi rahat. Näillä pitäisi jotenkin selvitä sitten. Sitten käydään lepäämässä siellä.
sen yhden jäpän luona, eli Gigimonin luona, ja sen jälkeen me kyllä varmaan aletaan jo yöpuulle, mutta ihan sama se. Päivää, päivää, syöttämää! Nyt on ilta. Terve, terve, hyvää yötä. Kuulkaa hyvin. Sinun partnerisi ovat Digimoneja. Nyt ne alkaa nukkua. Eikö teillä ole nälää? Ettekö te alkaa nukkumaan? Ootteko te yöperhosia? Voi jumalauta. Voihan hyvät hyssykät. Kaveoka. Kaveoka. Tuommoista tuosta oli hyvä. Loistavuutta. Sitten voisimme... Nostetaanko teille stamina ja wisdomia tässä lopuksi, ennen kuin aletaan nukkumaan? Nostetaan. Ihan läpäällä vaan. Ihan vaan läpäällä. Stamina ja wisdomia. Ehkä me yhden kerran ehditään nostaa niitä. Ehkä. Stamina ja wisdomia. Kynde. Katsotaanpas. Cha-cha-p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 a-cha-
Bläh! Eikö vieläkään nukuta? Tehän ootte ahkeria tänään. Erittäin ahkeria tänään. Blablabla. Nytkö nukuttaa? Onko nyt nukkumaanmeno aika? Joko ois? Nyt on nukkumaanmeno aika. Hyvä homma. Hyvää yötä, Digimonit. Huomenna me tapaamme kaikki. Itse asiassa mennäänpä tapaamaan sitten sitä Woodmonia seuraavaksi. Kokkokea, kun aamun kukolla on ilmoitus, askapaska. Syöttämään! Eikö, älä syökkää! Älä ole itsekäs! Iko. Iko. Joo. Mä en ole sanonut. Tosin MPT ja Strikea voitais vielä tehdä. Ei, älä syötä vain sille, mutta jos alkaa molemmille se! Tyhmä poika, sinä oot ihan sekas. Kohan mä jännämässä. Onko sun pelihaamo ikinä ollut humalassa ilman, että sinä tajusit sitä? Tämä poika on ihan humalassa, enkä minä ois tiennyt, että sun humalassa. Hei nyt hiljaa, Digimonita, syökkää. Na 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 na. Tapetaan, tapetaan. Mennään tappamaan Woodmonni. Ihan pian mennään tappamaan. Ei mitään hätää. Saa, kerro. MP:tä tarvitaan paljon. Paljon ja vähän päälle. Erittäin paljon ja vähän päällekin vielä kaiken lisäksi. Kyllä, kyllä. Na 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 na. Anteeksi, Mairia. Na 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 na. Okei, Mairia. Tsekkari Naruto. Na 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 na. Ei! Na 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 na. Tsekkari Naruto. Okei, Mairia. No hyvä on! No hyvä on sitten, jos ei minun laulut kelepaa. Jees? Paljon MP:tä ja strikeja. Usko pois poika, usko pois poika. Poikani, nyt sinä et tee samoin. Na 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 na. Na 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 na. Hei, mitä seksi Sepolle kuuluu? Hei, mitä seksi Sepolle kuuluu? Eikä ollu liian kuoppanen, en tiedä seksi Sepolla mitähän. Kyllä, kyllä. Onks teillä nyt jotain nälkää tai jotain? Onko? Mikä hätä? Kertokaa se. Nälkä, okei, hyvä. Nyt lopetetaan treenaus. Koska nyt on varmaan teidän toi ruokaefektin voima. Ei, mikä se saakeli boosti juttu, mikä liian, niin se on nyt ohitse. Niin enempää ei treenatakaan sitten. Seuraavaksi me sitten vähän tota noin... Oikeastaan voitais iloistuttaa tämä limppu, että ehkä se olisi vähän paremmalla fiiliksellä sitten taistelua varten. Minä olen superlimppu! Minä jätän pakkaan! Usko pois!
Tämä selvä. Naikkone. Naikkone. Onko tuo nainen? Joo, se on nainen, jonka mä teille juuri syötin. Oi että minä kun niin tykkään tappaa kaikki. Minä tykkään syödä ihmisiä, ihmislihaa. Ei, se on hyvä juttu tietää. Kunhan et minua syö. Sinä et on nainen, minä syön vaan naisia. Tämä selvä. Oi mitä? Tuossa oli tosi tuhma. Joo, hyvää työtä. Mennään yhdessä tappamaan kaikki. Hyvä juttu. Mennään tappaa joka ikinä, joka minä vastaan uskaltaa tulla, niin annetaan turpaas. Se leikasa on. Niin lujalta tuntuu. Mm. Mutta ensin haetaan tämän päivän vehkeet. Tulee varmasti parempi mieli. Mm. Terve, terve. Minä olen Kortsukorttunen. Kurppakortsu. Ah, okei, mä tiedän. Hyvää päivää! Joo, kyllähän pottaa minulla riittää. Kyllä se on hyvä ottaa potta mukaan, poika. Mm. Tulee varmasti parempi mieli. Mm. Usko pois, poika. Terve, terve. Minä olen Lehtipää. Terve, terve. Minä olen Ballerina Palmon. Ja tänään onnenne tulee ovelle. Terve, terve. Minä olen Lilimon. Ota omena. Ota omena. Eihän tuo myrkky omena. No ei tietenkään apina. Hyvää päivää. Minä olen tällainen Vegiamon. Päästäänkö me Birdromonin kyydillä? Ei kyllä päästä, kun meillä ei ole rahaa. Joo. Mä olen lähetti. No voi saakeli, mitä tämä tämmönen pellelu. Eihän tuommoseen oo kenelläkään varaa. Minä olen täällä, Rimpula. Onks valittamista? Mitähän? Minä en arvonnut, että kaupunki olisi näin iso. Minä etsin magikkaa täältä ja... Vää. Tauma on melekonen kaveri. Joo, se on melko seksikäs nainen. Se on mies. Joo, taikaa tänne. Mitä sä tarkoitat edes? Ai, tämäkin on joku... Täh? Tämän päivän... Tämän... Jee. Ai, sä viet mut ilmaiseksi. Okei, okay, hei. Wiuuu! Okei. Okay. Tämähän on kätevä juttu. Sitten meidän täytyykin muistaa, jos me lähdetään johonkin seikkailemaan, niin pitää ilmeisesti yrittää muistaa Wizardmonille puhua eka, jos se olisikin vaan sattumalta viemässä meidät juuri sinne. Ja tuokin sopii näköjään, ja sitten siinä vaiheessa, jos mulla joskus olisi sellainen tilanne, että mä en vaan keksisi yksinkertaisesti, mitä mä tekisin, niin sittenhän mä voin kysyä Wizardmonilta randomia tietä, niin sittenhän se vie minut jonnekin randomin paikkaan, ja sitten minä voin lähteä sinne. Joo, kyllä. Mutta tämä olikin nyt sopivasti näin, että se vähän skippasi meille tietä. Olemme saapuneet urkujen soittopaikkaan. Tänään kohtalomme tulee ovelle, sillä jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Usko pois. Hyökkäätkö sä vielä meidän kimppuun? Et näytä ainakaan kovin aggressiivisesti hyökkään. Hyvä homma. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan suhteellisen voimakkaita. Mä en yhtään tiedä, onko se kuinka ylivoimainen se Woodmon siellä, jos me pitää taistella sitä vastaan. Joo, sen pitäisi olla pelkkä Woodmon. Joo, se on vaan pelkkä Woodmon, mutta se onkin kuitenkin ihan sairaan voimakas. Ollaan nyt varuillamme. Hei, mä en nyt tullut taistelemaan teitä vastaan. Elä! Ei, no niin, just näin. Eksamo, sä potkasit sen mun päälle. Anteeks! Taistellaan ihan hurjana vaan. Soda iso. Saakeli, me joudutaan tuhlaa hoppaita ja ämpät tämmösten. Sakeli taistelu. Minä halusin mennä sinne ilman taistelua sinne. Olisit ostanut niitä steal-chippeja. En varmana ostanut. Olisin niitä ostanut. Lippuili. Mä vielä ostankin. Järnä. Päärynä. Antaa palaa! Sinne meni. Jaha, se on hieno. Jaguariperunoita. Oletko sinä ikinä syönyt jaguariperunoita? Onko ne sinun lempiherkkuasi? Kerro kokemuksia. Okei. Okay. Otetaan vähän materiaalia. Saakeli materiaali. Voi saakeli, missä minun timantit ja kaikki piippen minä tiin. Rastit. Saakeli! Se on jumalauta. Minä menen nyt tuonne vankilaan ja sillä selvä. Noniin. Minä olen Woodmon. Digimon, joka johtaa tätä paikkaa. Kyllä mä sen tiedän. Haluatko taas minä annan Saint-Greymonin takaisin? Miten sinä tiedät siitä? Miten sinä paljon oikein tiedät asioita? Tiedätkö sinä meidän suunnitelmasta?
suunnitelmasta ampua ruusupalatsi laserin käyttämällä Solar Poweria, jota varastimme Saingreymonilta. Ja niinku silles mä aiotaan tuhota Mititruppi, Digimonit ja ohkuinu Wastelandi. Tiedätkö sä siitä kaikesta? Mitä? Niillä on superase. Sinä kerroit minulle kaiken. Oot siellä ihan kunnossa. Mä ajattelin tottanut esittää, että mä en kuulu mitään. No niin, mene ite siitä. No voi jumalauta. Nyt saakelita turpa! Taas se jätkä, joka tottanut luulee posauttavaa, eikö pysäyttävänsä meidät räjäyttämästä laserilla Saingreymon jutulla jotain maata mäsäksi. Joo! Niinku me jotain tuhota kaikki jätkät, joo. Sä kerroit mulle kaiken, oot sä ihan sekasi! Mitä sinä sanoit, vai olitu? Nytkö sinä tiedät meidän salaisuutemme? Sinä et lähde mihinkään! Taistellaan, taistellaan! Anteeks, Mahdi. Vau. Minkälaisen Max HP, Recover Half? Warhorn. Hitto, jos. Antaapa. No jaa, no sehän saa turpaa tuosta noin vaan. Ei se pärjää meille. Todella surkea tapaus. Tigeri soo. Sinä et pärjää. Sä oot surkea. Kolome? Miten niin kolome? Oh yeah! Nyt saa tietää Dragonit Impactin voimaan! Jees! Sinne meni! Hetkinen, älä kerro minulle, että Mastermindi jotain. Sä tiedät oikeasta Mastermindista. Se, joka Rosemon jotain... Jotain ohkuinen Wastelandissa, niinkö silleen, joo, niinkö? Bone Resortin Vamdemonna. Mitähä? Siinä tapauksessa minä en voi pysyä täällä enää. Hyvästi! Woodmolly to kaupunki! Saingreymon! Oh ei! Sinäkö pelastit minut? Minä et tiedä kuka sinä olet, mutta olen kiitollinen. Mutta siltikin, miksi sinä tulit tänne edes anyway, niinku ensin etukärjessäkään anyway. Rimpulle selitti tilanteen! Patasi vakurossi, mä näken tapitsa puumille. Minä ymmärrän, kun minut oli napattu. Kohtalo otti minne jotain, en tiedä, ohkuun on Wasteland, jaa. Minun kehoni, jotain on vialla. Minä olen poissa energiasta. Mitä nyt? Näyttää siltä, että solar energia minun kehossani. Se vietti johonkin laitteeseen, kun minut oli vangittuna. Nyt minä ymmärrän. Vegetruppi idiotit ovat käyttäneet varastettua energiaa ampuakseen tulilaserin. Siinä on paljon, ei ole paljon aikaa ennen kuin kanuna ampuu. Anteeksi, että pyydän tätä, mutta palaan Leomonin luokse ja pyydän häneltä apua. Minun rakastettu ohkuinen Wastelandi on vaarassa. Ja minä haluaisin, että sinä... Eikö minä voisin taistella kanssasi, mutta kun minun kehoni, niin se on ihan niinku you know vähän niinku silles. Olen pahoillani, että minä pyydän tällaista sen jälkeen, kun pelastit minut, mutta sinun täytyy palauttaa rauha tähän maailmaan, eikö maahan? Anna meille voimasi! No, okei. Semmonen homma! Otetaanpa täältä vähän vettä mukaan. Vähän labra vettä mukaan. Tai jotain ihme vankilan vettä. Hakeli... Yes! Yes! Ditchin Lightning Water. Semmonen homma. Hyvä. Saatiinpa tämä aikaiseksi. Seuraavaksi meidän pitäisi sitten mennä puhumaan Leomonille. Mutta se sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten siellä. Se on hyvästi ja moi. Hei häntä pois edestä. Anteeksi.